Moikka ja nyt pelataan sitä Null Sprawlia, eli no Marttoa Brawlia niin kuin sanois, ja tää on kakkososa tästä ja mä teen nyt näistä soittolista, että voi sitten katsoa silleen, jos haluaa. Joo. Mä otan täältä, mikä mulla on sillä? En mä muista enää. Eikö niin ole mulla tämä? Mennään tällä. Eli tästä voi ottaa ihan kivasti pakalle joku. No, ollaan molemmat täällä. Joo. Mä meen hakeen tän boksi. Joo. No, mä tapan ton nyskari. Ja myös kohta leuni. Tää on vaikea. Niin on. Täällä tuli sieltä. Listaako vähän? Listaako? Oh. No joo, ei se mitään. 30 miinus vaan. Ei se paljon. Ei se mitään. Mä voisin ottaa... Minkä mä otan? En minä tiedä. Mä vaan yhden boksin, niin... No sen se ei kyllä avata. Häh? No sen se kyllä ehdit avata. No joo, ehkä ei sitten. Eli mä sanoin, että se ehdit avata. Okei, no niin. Jos olisi Maxille tuo, niin mä tein oikeasti. Mä otan tän... No... Otan tän pipin, koska tää näyttää vaan hienolta. Heti tuli jollekin. Pipi liikkuu nopea. Mä en tiedä mikä näistä olisi parempi. Otan vaikka tän. Joo. Mä vähän availen tässä niin. Joo, nyt on näkellä aika monta bokseja jo tullut. No kun, jos sais sille yhdelle. Sit sä vaan laittaisin niitä kaikkia sieltä. Niitä tähtivoimia. Se on vähän helpompaa. En mä halua. Ja sitä sun niin kautta unlocks all brawlers ja upgrade all brawlers. Eli niinku voi saa kaikkia sitten. Kaikki tähtivoimat ja... Ei se oo kivaa. Tässä just on tätä. Koska täällä on pikkusen gemejä. Mulla. En oo itse ustanut, koska nää tulee tässä. Vois mä otan. Ai sä oot tähtivoiman tuolla. Mennyt Airplane. Ei tähtivoiman, kun katsotin siis. Voisitko sinne vaan tulla? Okei. Okay. Otan tämän. Yksi. Joo, mä otan Bibi. Joo. No niin, mä oon syntynyt tähän. Mulla on tää kilpijuttu. Koska en mä tiedä, kumpikaan parempi se, että se kävelee luempaa. Tai sitten tämä kilpijuttu. Mä en tiedä oikeesti kumpiko on parempi. Voitte vaikka kertoa tuo kommenteissa, että jos olette kattonut tänne asti videota. Kumpiko olisi teidän mielestä parempi? Siinä on surge. Mä en pystykään. Joo. Eilen tulee aika paljon videoita. Joo. Tämän jälkeen me ehkä pidetään hetken taukoa, ehkä joku 4 päivää tai 3 päivää. Usko... Että kyllä niitä videoita sitten tulee, että ei siinä mitään. Ei mitään hätää. Niin. Nyt se mä varmaan hävitän. Niin, no, jos on, no, joo. Nyt ehkä ei. Meihin... Ei mä nyt, ei mä nyt miinusta pakalla ja ainakaan. Mä miinustan. Eiku ei nyt, nyt ei miinusta kun ollaan kolmella, koska me saadaan 30 pakalia tästä. Sen saa varmaan huolet. Sörtsi. Mä oon tässä piilos. Oo, mä menen. Mä oon vielä yksi kätsetti.
Mikä se on? No se, että se parantaa sitä pipiä silleen. Ai niin. Mä katso selkkaus. Meillä on vähän huonot varusteet. Niin on. Niin on. Joo. Ajattelin, että me voitettais tää uusia hullua. No se on nyt. Mä oon tappattu. No et sä kyllä voi nähdä sitä. No ne, no ne, joo, sä kuulet tietenkin. Koska mä haluaisin niitä tehdä tonne. Painetaanko pelaa uudelleen? No ehkä mä vaan tykkään. No onko? Eli jos te pelaatte tällaista peliä, niin tää on meidän jengi. Ja voitte liittyä tähän. Tässä ei ole mitään mahdollisuuspokaalin rajaa. Ja... Mikään tyypin ottais? No, mä voin ehdota sulle. Ehdottaa. Oh my god. Mikähän olisi hyvä sulle? Kokeile tätä. No, mä en tykkää sitä oikein. No, se on oikeasti hyvä, kun sä tutut siihen. Et se on ihan huono. Niin, se tuu. Oh, mulla on 1000 siinä. Mikko se mulla on päivitettävä siinä? Saankohan mä sen? Kyllä mä sen varmaan saan sille. En. Mä arvalinkin, että sen saa kaselle. Mä ainakin itse tykkäsin Stuusta. Stuu? Mm. Niin kun mä pelasin sillä tässä. Ehkä mun pitää hakea noin. Ehkä mun pitää hakea noin pukset. Näin. Okei, mä en tiedä. Jaa, suoraan. Tuolla on Krovi, siellä on Mr. Beast. MRBL. Joo. Niin, MRB. Jos mä menen tänne, tai no en mä mene tänne. Mä tykkään kävellä. Musta tää bibi on aika nopea. No joo. Ja sitten kun osuja se... Tuolla on... Mikä toi on tuo? Aha, ehkä saan sut tapettua, ha? Ei vitsi. Toivottavasti kukaan ei pölly muuta. Oi. En mäkään kyllä tonne mene. Mä arvelen, että toi Mortis ottaa näin, koska ne sä kiinuu noita. Niin. Jos mä otan ton pois vaan tosta. Niin. Säkin olisit sen vaan ottanut pois. Että... No niin, vitsi, mä en ole fiksu. En minäkään. Mä en ole ikinä fiksu. No ei aina voi olla fiksu. Niin, totta. Superpustin. Täällä on tämä Frankki, mutta mä otan pois. Mutta ei ole joulu. Ei ole joulu. Joulu meni jo. Oliko sillä mukaan jouluskin? Oli. Ainakin mun mielestä oli. Ehkä se oli sen mielestä vaan hieno. Niin. Mä en tiedä, onko se oikein hieno. Sitten kun taisi purkkapallo syö kimmannut takaisin, niin se on... Se on yleensä ihan... En mäkin tykkää sitä. Ihmeen. Painetaanko, että se pelaa uudestaan? No, mä otan kun toisen. Mä en tykännyt tästä. No, mä totuin siihen, koska mulla on siinä näin... Ah, nyt mä tiedän. Näin iso arvo. Niin. Missä se on? Tossa. Mä tykkään eniten varmaan tästä. Noni. Tykkääks sä genestä vai? Tykkään. Se on hyvä. Ai, sullahan on... Se on hyvä ihan oikeesti Brawlers. Joo. Me tehdään nyt tästä siksi jakso, koska tätä on vaan yksi jakso. Ja... Joo. Ai, oliks toi Pako? Ei ole. Se oli se ihmeen se... Edgari. Niin. Se, milloin se ihmeen se... Aha. Tämä on oikeasti hyvä tyyppi. Niin, otan tää, että mä voin vetää. Kyllä tänne. Ja. Jos sä istun tuolta. Niin... Geili lähti menee. Hän on kuoli. Melki. Mä tykkään tästä yhtään. No, miten toi on mahdollista? Jos mä vedän 3000 hittiä. Jos mä teen näin. Niin. Tuo pomppaa kyllä aika. Se sen Galella oli ennen niitä tavallisia. Se hyppäs paljon enemmän. Niin, mut sit se muutettiin tuolla. Niin se korjattiin. Mitähän toikin oluuli? Eikö sulla, muista sulla se saman niminen? Mm. Onks tää yrittää olla täällä? Jää helppoa.
Miksi mä tein näin? Miksi mä vedin ton? Ei, ota näin molemmat tuolta. No, en mä tehdä. No, ei sen tuntee, kun mä ehkä tää voitetaan. No ei, varmaan voitetaan. Näinkään mä täällä puskossa. Ei. Mä en hakee enää Nam. Mä häirin sopivasti syntyä. En ehtinyt. No et sen tiedä. Jos mä saan tän... Tän toi... Verä gene mut. Se on hyvä asia, että se verä. Jos mä vetäisin sen. No verä. Voi että, se meni tohon puuhun. Tai tohon runkoon. Noin. Teilkö sillä? Toi houkuttaa sitä, mä tiesin. Sutsi. No. Tietenkin se käyttää ton. No mä tänne keskellä, se jää taas tonne. Sinne jää. Joo, se vetää mut ihan varmaan. Mulla on piksuja. Se vetää jomman kumman meistä. Aha! Yritti vetää, mutta ei se pystynyt. Katos. Liitta vaan naamalle. Joo. Ne oli 22 noita. Kenen on paras? Tää on ihan hyvä tää Bibi. Mistä? Häh? No. Tää on kyllä minkä muuta. Eli täällä on Brawl TV-viestit. Ja pistetaulukot, eli siis tää niin kun on, tää on jengit, jengit, tässä on maailmanlaajuinen, siis kattokaa paljonko tällä on. Mä siihen. Näillä. Onko se jengi vai profiili? Tältä on varmaan, tältä on postannut 2. Oh, siis tää on just niinku ottelo. Kato tää. Niin, toi on ihan hullu tää. Mitä se on pelannut? Kato kuinka paljon... Yksi pelien voittaja, 99. Kato millä arvoilla se on pelannut. Se on pelannut 3v... Joo. Aika paljon. Ei sillä kaikki 35. On. Ei ollut Frankki. No ei tuokaan Lou ollut. Niin. Ei kuinka Frankki ollut. Ei ollut. Mutta mä katon. Missä täällä on Frankki? Mä en näe sitä. Ei ollutkaan muutos. Niin ison arvo on tuo... Tuonut sieltä. En sinne. Ketä ei kiinnosti. Joo. Miks mä menin tänne? No, joo. No, matchi. No, mitä on lopettaa video. Jup. Okei, moikka. Moikka. Moi. Oh my God.